29. Jossuki Samiri Team. Jossuki se johtaa kokonaiskilpailua 19 pisteellä. Anjala Koskela 6. Lappeenrannassa ja Hämeenlinnassa komeasti 1. Auto numero 69. Ja Jossukisella hyvällä säkällä mahdollisuus tänään varmistaa itselleen Suomen mestaruus ensimmäisenä naisena. Numerolla 10. Painahaastaja Tapio Leponiemi. Anjala Kosken 1. Lappeenrannan 4. Numero 10 sinne Jossukissa on vasteja. Jossukissalle paraskeet nousevat. Ja nyt paukkuu. Wow. Ja kyllä häneltä yrittää liikkeelle, Pili voi vielä. Tänään 19 ulkona. Markus Hildenbrand. Ja Heidi! Heidi pääsi viinaan. Jee! Elikkä jatkoon. Pili voi. No, pitää käsi ja Heidi Leponiemi. Mahdollisuuksia vielä rajattomasti. Osalta hyvältä Jossukisen osalta. Päivän voittaja on sitten ensikertalainen voittajana. Numero 68 Leppäten Käsi Lappila. En mä muuttanut enää, että se takapuoli on se iso. Mä pidän kädellä.
vähän fiksumman näköistä. Ja tämän päivän kakkonen on sitten Suomen mestari vuotena 2007, eli numerolla 69 Jossu Kissalahti Mirri. Ei mennyt kiertopäätä. Eli todellakin Jossu ajoi sen verran räväkästi tänään, että varmisti jo mestaruuden sillä, että toisena tulevaan pisteero on riittävän iso ennen kauden päätöskilpailua. Mutta todellakin hienosti ajoi myös päivän kolmonen. Kovaa taistelua loppuun asti. Numerolla 77 Leponiemi Heidi Espoo Toyota. Hyvä Heidi. Kun listaa kattelee, niin kyllähän täällä on niin, että naiset on kyllä jyrännyt tänään, koska jos kisaan yleensäkin osallistuu 6 naista ja lähes kaikki melkein finaaleissa. Päivän 4 oli sitten numerolla 81 Billy Boy Vantaa, Master Boys ja Opel Ascona Turko Veku. Ja päivän 5 oli sitten ensimmäisellä etuvetojenkillä ajanut numerolla 10 Leponiemi Tapio Espoo VV traktori. Ja tämän päivän 6 oli sitten herra numerolla 13 J.P. Kumpulainen Helsinki J.P. Mainos ja Ascona. Alright, ja sitten mennään takavetoluokkaan. Se, että nuo naiset ovat ruvenneet voittamaan etuvetoluokassa, niin näköjään takavetoluokassakin. Eli päivän voittaja ensimmäistä kertaa yleensäkin romurallia ajanut. Ja nainen numero 33 Mirtsu Sirppilä Sanne. Silloin Mirri-tiimi paikkakin ja kaikkea. Elikkä päivän 2 oli sitten herra Kaukaa Joensuusta numerolla 8 Karjalan Tuima ja Volvo. Ja seuraavaksi jaetaan sitten paras yrityspokali. Paras yrityspokali menee tänään naispuoliselle kuljettajalle numerolla 77 Heidi Leponiemi Espoo Toyota. Hae samanlainen kuin Janella. Hae. Taasko joutuu halailemaan? Ei joudu vaan saa. Voi vitsi.